Raptori alettiin vuonna 90, lopetettiin vuonna 92, eli se oli parivuotinen projekti mun elämässä. Tosi määrittelevä kyllä, kun jälkeenpäin katsoo. Kaikki muistaa mut siitä, vaikka ei tunnista enää. Ihme homma. Kuivakeli, voiteet ja... Mutta se ei ollut tarkoitus. Ja tähän päätämme lähetyksemme täältä Hyvinkäältä. Tervetuloa uudestaan. Iso läskimuna, se maalas mureja, eikä jäänyt kiinni ikunaan. Koko maan poliisivoimatkaan eivät saaneet Tyyris Tylleröä lopettamaan. Tyyris maalas kaikki ilot, Tyyris maalas kaikki jätti aina tekemättä hänelle kuuluvat. Mä muistan jostain uutisista, kun kaapelitehdas ikään kuin perustettiin. Se näytti meille sellaiselta niin kuin Andy Warholin Factorilta, mikä varmaan on siinä ollut etäisesti se tavoitekin. Sitten tultiin tänne, tosiaan päästiin aika etunenässä pyörimään kuitenkin, ja olihan tää semmoinen ihme sokkeloinen teollisuushelvetti, missä niin kuin ei ikinä tiedä, mitä seuraavan kulman takaa paljastuu. Mä olin siihen mennessä ollut Peltomaahannulla Elovalkiassa duunissa muutamassa projektissa ja ihan silleen vakituisestikin noin vuoden ajan, ja sitten Elovalkia muutti Kaapelille. Ja mä tulin tänne sitä myötä käymään ekaa kertaa. Alkupuolellahan Kaapelilla tuntui, että sä voit kävellä mihin tahansa ja aina oli periaatteessa bileet jossain. Kaikki oli vähän silleen kavereita keskenään ja kaikki oli uteliaita. Kaikki halusi vähän tuntea aina, kun kävelit pihalla, niin kuka tahansa tuli vastaan, niin se moikkasi. Ja todennäköisesti se kysyi jossain kohti, että mitä sä teet täällä. Tehdä sen takia, koska meillä on erittäin iso kalusto, paljon valoja, paljon teknikoita, joita saa kurmoittaa. Kauniita tanssijoita. Kukapa ei halua tehdä tällaista, vaikka vähän pienemmällä vähän. Raptorin musiikkivideo on kuvattu itse asiassa hyvin pitkälti Kaapelitehtaalla. Se tuli 90 ja siihen saatiin kyllä ihan kunnon tuki. Se oli varmaan ensimmäisiä semmosia niin kuin ison rahan musiikkivideoita. Toivotaan, että se ei ollut se syy, miksi sen jälkeen ei ole musiikkivideoille annettu ihan niin paljon rahaa. Mutta siinä itse asiassa näkyy mukavasti historia tästä rakennuksesta. Siitä näkyy pitkiä käytäviä vielä, mitä täällä oli. Pellonpaan Matti Vainaa esiintyy myöskin, joka oli äärimmäisen hauska mies, joka hänkin auttoi meitä kauhean paljon siellä. Ihan alkutaipaleella oli mukana meidän demossa ja dikkaili meiningeistä ja luonnollisesti päinvastoin. Se on kuitenkin suurimpia suomalaisia näyttelijöitä mulle. Nykyisin mä oon luovana johtajana, joka tarkoittaa meillä sitä, että mä teen hirveän paljon markkinointia ja mietiskelen noita kanavien brändejä ja identiteettejä. Radio on hirveän intiimi media, se puhuu sulle. Se on ihan erilainen kuin telkkari, koska siinä ei tarvi sitä kuvaa niin kuin kiusaamassa ihmistä. Radion totuus on itse asiassa todempi kuin telkkarin. Radiosta ihminen tunnistaa kaikista helpoiten valheet. Ja se on musta se yhä kaiken jälkeen tosi mielenkiintoinen asia. Kuva feikkaa aina. Sulla on kehon kieli mukana. Sä pystyt sillä harhauttamaan ihmistä. Kun sä kuulet pelkän äänen, niin intensiteetti on periaatteessa isompi.